Hyvä. Liikkuvuustreeni. Lähdetään liikenteeseen sieltä seisten iisisti, vähän kehoa aaltoilevasti öljyten. Mä tykkään tehdä paljon semmosia harjoitteita, jossa ikään kuin nautiskellaan ja avataan lempeästi sitä kehoa, koska se vaan toimii, se tekee meille tosi hyvää. Ja se on mukava tapa ehkä aloittaa se harjoitus sieltä, eli tehdään semmosia trendikkäästi, niitä kutsutaan nimellä Spinal Waves. Voitte miettiä semmosia aaltoja, kun lähdette liikkumaan. Mutta sit vaan treeni käytiin, polvet aluksi kevyesti pehmeänä sieltä. Ensimmäinen rullaava liike näyttää suunnilleen tältä. Eli mikä se idea, että sä saat hyvin rangan pyöreäksi leukarintaan, tuot hartiat tänne eteen, sit koita nikamalla pyöristää. Ota tähän polvien yläpuolelta tukea, suoristat selän sieltä ja rullaat. Ja nojaat vähän, avaat vähän rintakehästä auki ja pusket lapaluita lähelle toisiaan. Eli rullaus, suoristus, avaa ja puske lapoja yhteen. Eli käsillä saat hyvän tuen siinä suoristusvaiheessa. Ja tälleen lempeästi lähdet liikkumaan sieltä. Eli pyöristät, suoristat ja rutistat. Ja nyt semmoinen tärkeä huomio. Kun me mennään tässä taakse, tämähän on taakse taivutusta, niin pidennät ensin rangan, vatsalihaksiin pieni tuki ja avaat täältä yläosasta ja pusket siellä. Niin siinä me vältetään se paine sinne alaselän alueelle ja rintarangan alue on se, mikä meillä liikkuvuutta kaipaa. Eli harvempi tarvitsee sinne alaselkään hirveästi liikkuvuutta. Mutta sinne helposti luodaan semmoista turhaa painetta, niin sitten se kipuileekin siellä. Kerran vielä alas, suoristat ja rutistat täällä. Hyvä, siinä oli hyvä startti. Ja nyt aluksi hengitystä, mä en nyt hirveästi rupeista ohjaa. Pitäkää vaan myös luonnollinen, pehmeä hengitys siellä mukana, ettei jäkitetä. Kaikki harjoitteet pitäisi tuntua siltä, että ne soljuu mukavasti siellä kehossa. Ja tiedän, että osa tekee aina sille halutaan liikkuvuutta, mutta ei tehdä niin liikkuvuutta, vaan tehdään paljon lempeämmin. Hyvä. Rintarangan alueelle voi tehdä sieltä seistä, mutta mä näytän sen tästä näin. Eli avaat käsiä, pusket rintakehää eteen, lapaluut yhteen. Pyöristät ja ikään kuin halaat täällä. Eli avaat, rutistat, sit pyöristät. Ja nyt me halutaan sinne lapaluihin vahvasti liikettä. Eli ne kun loittonee toisistaan, saadaan hyvä pyöreys selkää ja täällä ne lähenee toisiaan. Saattaa heti tuntua sellainen, että ai, siellä lapojen välissä on jotain kireyksiä, älä pelästy. Se on ihan normaalia, mutta sen takia tämä liike kuuluu meikäläisen jokapäiväiseen elämään aika monta kertaa päivässä. Vaan sen takia, koska tärkeää saada liikettä ja auki. Täältä sitä kehoa. Hyvä. Pyöräilet muutaman kerran hartiat ja rentoutat ja vähän sen ravistelet. Jatketaan sillä aaltohommelilla. Mutta nyt mennään vähän pidemmälle. Eli äsken kun mä suosittelin, että polvet oli koukussa, niin nyt saat tehdä suorin jaloin myöskin. Mutta aina muistutus, silloin jos paine tulee polvitaipeen alueelle, niin silloin pitää pitää polvia pikkasen koukussa ja työstää sitä kautta sitä liikkuvuutta. Sitten kun se paine häviää, niin sen jälkeen voi suoristaa sieltä jalkoja. Mutta nyt voi laittaa painon vahvasti kantapäävoittoisesti sinne. Ja nyt kun sä rullaat samalla tavalla, niin jatkatkin matkaa syvemmälle suoralle jalalle. Jatkat sieltä ylös, kädet tulee mukaan, avaat sieltä lähes. Eli rullaat tänne alas, paino kantapäälle pyöreänä. Nyt mä lähden suoristamaan häntä alle. Pusken ja avaan taas täältä rintarangan alueelta. Eli ei tarvitse mitään miettiä maksimi taakse taivutusta, vaan rullailette mukavasti siellä. Tänne. Ei tietenkään tarvitse päästä sieltä jalkojen välistä. Nyt häntä alle pidennys. Ja näin. Älkää miettikö sitä, että miksi minä en pääse tuonne asti, kun tuo ohjaaja tuolle näyttää, vaan näytän aina monesti vähän laajemmin, mutta
menette siinä oman liikkuvuuden rajoilla aluksi lempeämmin ja sit rupeatte viemään sitä pidemmälle sitä liikerata. Pari kertaa vielä jatkat tätä näin. Mä tulen katsomaan, miten täällä menee. Ketjällä se kamera näkyy. Hyvin on tullut porukkaa linjoille. Pari kertaa vielä. Ja sieltä voittekin rentouttaa sitten. Hyvä. Hei, semmoinen huomio, tehdään kohta toinen kierros. Mitä huomasin, kun katsoin kamerasta, niin osalla teistä aukesi kädet näin. Tai sitten helposti ne kädet koukistuu. Mutta silloin, kun me halutaan avata hyvin tämä etuketjun linja, niin meidän idea on pitää kädet ihan suorana ja myöskin kapeana. Eli kun mä rullaan sieltä sinne taakse, niin ne kädet pysyy tässä samassa linjassa. Koska muuten me kierretään se kireä kohta, ja sitähän me ei haluta tehdä. Hyvä. Sitten jatketaan tällä liikkeellä, mikä tehtiin. Mutta otetaan siihen vähän mukaan. Vaihdetaan ne kädet vaakatasoon, rutista nyt taakse. Sitten sä voit palata pikkasen sitä eteenpäin, ja koetat rotaatoida käsiä tuonne. Eli niin sanotusilla kaksituskäsillä mennään. Rutistat ja kalvat yhteen. Palaat pikkasen ylemmin. Ja nyt huomaat, kyynärvarret olisi pystysuorassa. Sama korkeus hartia, kyynärpää, rullaat ja vapaat. Tämä on yllättävän napakka tunne. Tämä on napakka liike. Saadaan hyvin sinne kiertää kalvo sinne herätys. Eli rutistus, palaat vähän sen rotaatio ja tähän. Ja tässä eritoten mä uskon, että monella se liikkuvuus tulee vasten tässä ja pystysuorassa linjassa, mutta jos pystyt, niin sit vaan sieltä jatkat sitten matkaa. Sit voit ruveta miettimään, että miksi tämä härkänen meitä kiusaa näin tuskaisen tuntuisella liikkeellä maanantaina heti. Mehän tultiin tänne vaan pitämään hauskaa, niin ei tämä on sitä. Sen pitää välillä tuntua, eikö niin? Pitää vähän haastaa tehokkaasti. Pari kertaa vielä. Rullaten. Nämä rotaatioliikkeet tärkeitä myöskin vahvistuksessa. Eli niitä kannattaa välillä myös vahvistaa näitä liikesuuntia. Hyvä rentouta vaan. Niin sitten se olkapää voi paljon paremmin. Eli monialla rupeaa olkapäät oireilemaan, jos tehdään vaan paljon työtäviä liikkeitä muuta. Voi ruveta tilaamaan tänne niitä kiertäjäkalvoisemmin ongelmia. Niin sillä, että me niiden liikkuvuutta ja vahvistusta hoidetaan, niin meistä tulee paremmin voimia. Hyvä. Toinen kierros niitä kunnon rullailuja. Ja nyt niin kuin sanoin, niin koita pitää kädet tässä kapealla. Jalat voi olla siinä lantionlevyisellä, mutta kädet suorana, kapeana, lähdetään rullaamaan. Rullaas. Sieltä ylös. Nyt pidemmät itsesi kääntä vähän häntä alle. Ja sieltä taakse taas pyöristä. Alas, nouse, ylös, rulla. Ja saatat nyt huomata, että okei, rupeaa löytyy vähän pidempää liikerataa. Niin sitten iisisti sieltä huolehdit siitä, että pidät niin kuin asteelta rauhallisesti. Jatkat sitä matkaa. Nyt kun se keho ymmärtää, hei, mitä siellä tapahtuu, se uskaltaa antaa tilaa, me totutetaan se siihen ja sitten me uskalletaan myös liikkua. Pari kertaa rullaat vielä sieltä. Nautiskellen. Nautiskella on hyvä sana, eikö niin? Mutta pitääkään semmoinen fiilis kanssa. Se on tärkeää, että nautiskellaan, kun treenataan. Hyvä. Ja sit voit vähän vapauttaa. Sitten availlaan muutama semmoisella vähän niin kuin käsien heiluttelua. Mä vähän kutsun. Ensimmäisessä idea tulee olemaan se, että lantio pysyy suorassa linjassa. Ja täältä sä kurotat niin kuin eteen ja taakse mahdollisimman pitkälle. Sitten mä rentoutan kädet. Tipautan ne alakautta toiselle puolelle. Kurotan. Rentoutan. Kurotan. Pieni jännite vatsalihaksessa, niin silloin se vältetään sitä lantion kääntyilyä. Vaan ensin muutama kerta. Kurota. Tipauta. Kurota. Ja nyt lähdet puskemaan niistä sormenpäästä. Enemmän eteen, enemmän taakse. Rentouta. Puske.
rentouta, puske. Kerran vielä. Ja sitten voit vapauttaa. Ja sitten vähän lisätään sinne tempoa. Polvet saa vähän sen joustaa. Ja nyt ruvetaan jumppailemaan, avaamaan sitä lantiota myöskin samalla. Eli tipautat vaan kädet rennosti. Ja nyt se lantio saa kääntyä. Koetat kiertää vahvasti ja sitä puskevaa fiilistä sormenpäästä. Viet vähän kauemmas eteen ja taakse. Sitten kun lähtee tuntuu hyvältä, niin jatkat matkaa. Ja lähdet nostamaan käsiä selkeästi sinne ylemmäs. Huomioit taas, vältät käsien koukistelua, vaan koetat puskea ne suorana. Ja sieltä jatkat matkaa pään yläpuolelle. Oikein rentona tipautat muutaman kerran. Ja sit voit vapauttaa. Alright, pyörittelet vähän siellä nyt, tunnustelet vähän, fiilistelet, hei, että miltä se tuntuu. Pitäisi olla vähän semmoinen avonaisempi fiilis ja kehossa vähän lämpöä päällä. Ja sitten me ollaan valmiita niin kuin taas menemään niin kuin eteenpäin. Ja eteenpäin tarkoittaa tällä hetkellä meille sitä, että me laskeudutaan sinne lattiatasolle seuraavaksi liikenteeseen. Ja mitä siellä lähdetään tekemään, niin ensiksi lähdetään vähän pumppailemaan lapaluita. Eli samalla tavalla kuin meillä äsken oli se lapojen lähennys ja loitonnus, niin mehän tehdään se ensiksi tässä. Eli nelinkontin. Jotta sä liikkeen saat mahdollisimman hyvin sinne lapaluille, niin koet hallita kyynärpäät suorana. Eli lukossa saa olla, jos tuntuu vaan okolta. Ja välttäkää turhaa liikettä rangasta, vaan että huomaatteko, mistä liike tulee, ja tulee tuolta lapaluista. Eli mä pusken itseäni vahvasti pois lattiasta, yläselkä pyöristyy, sit mä laskeudun lapaluita yhteen. Ja sit lähdetään pumppaamaan tälle rauhallisesti. Tämä liikkeen nimi onkin lapapumppaus, ja tämähän on Härkäsen top 5 liikkeissä, joita pitää tehdä joka päivä. Tämä ei nyt pidä, mutta kannattaa. Mikä on hyväksi meille. Aluksi saatat huomata, että hei, käden lähtee koukistumaan, tämä on vähän punnerusliike, niin sitä pitää opettaa keholle, että ne kädet pysyvät suorana. Sitten sä voit pumppailla siellä ja rentoutua välissä. Ja joogaajille muistutus, tai ketkä on käynyt tekemässä sen tyyppisiä harjoituksia, niin tämä ei ole nyt se kissa-lehmä, koska siinä pyöristetään paljon ja avataan näin sitä rankaa, vaan nyt me nimenomaan vähän niin kuin miniliike, se on täällä yläosassa. Vähän sen sieltä vapauttelet ja rentoutat. Mutta aluksi kun keho on tottunut siihen, että kyynärpäät koukistuu, mä tiedän, että se on varmasti jokaiselle haaste opetella, mutta ei hätää, jokainen on sen munkin treeneissä oppinut. Ja se on hyvä kyky hallita. Monipuolisia juttuja pääsee sitten tekemään. Toinen kierros. Eli lapaluut yhteen ja loita. Lapaluut yhteen, loita. Pumppaillaan 10 kertaa tälleen rauhallisesti. Koetat siellä ala-asennossa nyt puskea vähän alemmas. Ja nimenomaan niin, että vältät niskalla. Niskan rotkahtamista sinne, vaan lasketat alemmas. Pusket täältä muutama kerta. Ja sitten vapaata ja rentoutat. Mun piti heti alkuun tehdä yksi juttu. Jos mä en nyt sitä tee, niin mä unohan sen kokonaan. Koska pitään täällä. Ei se onnistunutkaan ihan näin helpolla. Hyvä, pyöritelkää sieltä vähän, rentouttakaa. Niin mun piti laittaa linkki tänne teidän chattiboksiin, koska mä tiedän, että mä unohdan sen kuitenkin, koska tämähän on samalla maksettu mainos. Onko se oikein sanottu maksettu mainos? Eikä se ole maksettu, jos mä itse tätä pidän. Mutta itse mainostan itseäni ja omia treenejä. Elikkä tuolla sitten chattiboksissa on linkki, jos kiinnostutte vähän enemmän, ketkä ei ole vielä mukana. Niin jos haluaa mukaan elokuussa meikäläisen kanssa taas treenaamaan liveäkin. Hyvä. Mutta se siitä. Käännät kädet tuonne leveämmälle, sormet saa osuttaa sinne sivulle. Ja sitten lähdetään tekemään perus niin sanottu jousiampuja liikettä. Ja toinen käsi suoristuu, toinen koukistuu ja sen suoran käden hartia lähtee laskeutumaan lähemmäs lattia. Niin vältät sitä, että se nousee ylös niin kuin kohden korvaa.
vaan että se pysyy siinä vaakasuunnassa tasossa. Ja nyt ei tarvitse hirveän pitkälle mennä, vaan öljyät rauhallisesti puolelta toiselle. Sitten jos tuntuu hyvältä, vähän syvemmät, lähdet puskemaan hartia, vähän lännäs lattia, katsetta, vähän lisää kohden sitä kattoa, kierrät pikkasen sieltä. Ja sit voit rentouttaa. Ja tällaisia perusliikkeitä varmaan monelle niin kuin tuttuja, mutta se on niin jännä, kun ne perusliikkeet on vaan niin hyviä ja tärkeitä, niin niitä ei kannata unohtaa. Ja noita mäkin aina käytän treenissä lämpärä esimerkiksi noita kahta liikettä. Mutta otan sieltä vähän haastavampia, muutama erinäköinen variaatio vähän mukaan. Eli nyt se idea tulee olemaan, että saatakin kädet ihan snadisti leveämmälle siinä nelikontin, jotta sä saat vähän tämmöistä niin kuin sivuttaispuskua myöskin. Katot ekaksi ennen kuin lähdet tekemään, mä näytän muutaman kerran. Mut se idea, että mä loitan mä lapaluita pusken sivulle, josta mä lähden laskettamaan alakautta toiselle sivulle sen puskon. Eli mä teen niin kuin ympyrän tässä, mä voin välillä vaihtaa suuntaan. Mä näytän vielä sivulta. Eli lapaluut loitontuu sivulle. Sitähän laskeutumaan lapaluun tähän alakautta toiselle puolelle. Loitontuu, lähenee tässä. Ja sitten lähdetään vaan rullailemaan. Helpottaa tosissaan, kun vähän leveämmänä käden, niin voi päättää pikkasen auki vielä sormi, vähän niin kuin etusormi, pikkasen etuviistoon. Teet aika pari kierrosta, koetat hallita toiseen suuntaan ja sitten toiseen suuntaan. Ja tämä voi olla motorisesti tosi haastava. Niin nyt voit tehdä sen tosi rauhallisesti. Koetat löytää sieltä vaan hyvää laajaa liikerataa lapoihin. Totta kai sitten jos se lähtee sujumaan vähän paremmin, niin sitten vaan let's party on. Lavat tanssimaan niin sanotusti. Muutama kierros sieltä. Hyvää liikettä. Timo, kyynärpäät suorana. Ja täältä mä huutelen tälleen sitten, jos siellä joku meinaa. Meinaa jotain tehdä, mitä ei sallita niin sanotusti. Hyvä, rentouttakaa. Mutta muistakaa aina, kato kaikki feedback, kaikilla rakkaudella aina. Se on tärkeää. Mä voin tuolle Timolle huudella vähän rujommin, kun se on ollut niin kauan mukana, 1,5 vuotta ainakin. Kattokaa, miten vahva ja hyvännäköinen jätkä se on ollut valmennuksessa, niin sieltähän se kaikki tulee. Niin, nämä huonot vitsit, nämä on aina samaa hintaa sitten. Joo, niitä aina tulee. Hyvä. Sitten tehdään siinä jousiampujassa toinen. Mä kutsun sitä nimellä lapamuljautus. En ole järkevämpää nimeä keksinyt. Mutta kurkatkaa, miltä se näyttää. Se on vähän parempi tehdä niin, jos sä pystyt pitämään niin sormen päällä. Kämmenetkin voi olla tosi siellä maassa, mutta jos pystyt sormen päällä, niin liikkuu samaan. Eli jousiampuja ja alas ennen semmoinenkin puskeilla hartia eteen alas rullaan takakautta. Ja näin. Että oli se muljautusliike. Tai ehkä se voi olla vaan ympyrä. Eli mä pusken, mä koetan pyöräyttää. Näin. Eli suoraksi käsi, pyöräytys täältä. Ja koetat hallita suorana sitä kättä koko liikkeen ajan. Vaihda puolen ja rullaan näin. Hyvä. Eli nyt viimeistä lähdet sitten mukaan tekemään. Jos tuntuu liian vaikealta, niin jatkat vaan tätä perusjousiampujaa. Jos tuntuu hyvältä, suorista rullaa. Koetat sieltä lähteä painaa hartia eteen, alas. Sieltä imet sen taakse ja palaat alkuasentoon. Sieltä eteen, alas, imet taakse. Ja täältä. Ja sit vaan rullaat muutamia kertoja ja nautiskelet molemmat puolet. Musta ihan superhyvä liike. Ja semmoinen, mikä antaa hyvää fiilistä sinne. Motorisesti taas alkuun vähän haastavampi, mutta hei, jos kaikki on selvää, niin miten sitten siis taksina treenata. Viimeiset kerrat kerran molemmin puolin ja sitten voit rentouttaa. Eli moni liike meille, että jos meille tulee uusi liike kehoon, niin se on niin kuin liikkuvuuden kannalta niin vaikea handlata. Pyörittelette samalla vähän rentoutatte. Koska mitä meidän aivojen ne suojamekanismi, niin nehän yrittää rajoittaa meitä nimenomaan. Ne ei halua päästää meitä semmoiselle liikeradoille,
missä se tuntee, että siellä ei ole tukea eikä turvaa, eikä se ole vierailu niissä. Ja sitten toinen malli, mitä meidän kehossa on se, että keho yrittää löytää vähiten vastustusta aiheutuvan tien. Ja jos mulla kiristää tässä, jos mä en mieti sitä, keho ohjaa mut jonnekin, missä ei kiristä niin paljon. Niin tämmöisiä asioita kannattaa aina miettiä myöskin. Ja mä koitan muistuttaa niistä aina, kun me harjoitellaan liikkuvuutta, jotta me ei mennä niin kuin autopilotilla, vaan me oikeasti työstetään. Ja kun tehdään niitä juttuja tietoisesti, niin silloin ne paranee. All right. Seuraava liike. Nyt me tuodaan kädet selkeästi tänne edemmäs. Ja ensin tämmöinen niin perusrullausliike, monelle varmasti tuttu. Eli pyöristetään selkää ja lasketaan rintakehää sieltä käsien välistä. Eli kädet nyt hartian levyselle. Jos tulee paljon painetta sinne, niin sit voi kevyesti olla koukussa tai laskettaa vaikka kyynärpäätkin maahan. Mutta ensimmäisessä tasossa sisäänhengitys ja käännät häntää alle lantiosta, pyöristät selä. Uloshengitys laskee rintakehää alle. Sisäänhengitys pyöristää, uloshengitys laskettaa. Nyt me pelataan sillä selän pyöreydellä ja vähän niin kuin notkistamisellakin, mutta kun menet alas, niin pusket sitä rintakehää niin kuin käsien välistä. Jos sulla on tosi paljon liikkuvuutta, niin sitten sun pitää ottaa joku koroke tänne. Sohvan reuna on loistava. Pyöreys, pusket välistä. Pyöreys ja pusket siellä. Pari kertaa vielä. Oman fiiliksen mukaan se voi olla aika vahvakin venytys, varsinkin jos otat korokkeen mukaan. Ja viimeinen kerta sieltä. Ja sitten voitte rentouttaa. All right. Me tehdään nyt tällaisia valmistavia, tai tämäkin on valmistava, me halutaan tehdä paljon dynaamista liikettä, että me saadaan nyt kehon eri tasot siellä liukumaan keskenään. Se lihaskalvo ja ymmärrys ja muuta, että se tarvitsee sitä tasojen välistä liukumaan nesteytystä, jotta sitä liikkuvuutta meillä rupeaa löytymään. Mutta myös sitä, että totutetaan aina keho johonkin ennen kuin me tehdään se voimakkaammin, että se hermostokin on siinä mukana. Step 2. Tämä on, jos teet tänne vaativasti, niin tää on superraskas. Saattaa näyttää hiisiltä, mutta lupaan, että on superraskas. Mutta ekalla kiekalla älä vie käsiä vielä liian kauas. Eli kurkkaa ensin, niin kun lähdet tekemään, koska tässä on yksi todella selkeä ero siihen edelliseen juttuun. Eli nyt me ei anneta sen selän notkistua ollenkaan. Vaan me otetaan lähtöasento, niin me kävelään kädet vähän pidemmälle, jos pystyt tuottaa sen sormen päin. Ja nyt te näette, että mun selkä on vähän notkahtanut, niin mä käännänkin sen hännän alle ja pelaan sen notkon pois. Sen jälkeen mä vaan pumppaan täältä yläosasta rintakehästä. Totta kai voi olla taas kämmeen maassa, mutta näin, jos pääset sormen päälle, jaksat pitää, huomaat, että liike tehostuu. Ja nyt me tehdään tästä pientä pumppausta ja sitten me rentoutetaan. All right. Eli lähdetään kaikki liikenteeseen siitä, että kävelet nyt vähän pidemmälle kädet. Koita tuoda ehkä sormen päälle. Nyt käännät hännän alle. Vatsalihaksiin tuki ja sen jälkeen vaan pientä nitkuttavaa liikettä niin, että selässä ei tapahdu mitään liikettä. Pumppaat hetken aikaa. 3, 2, 1 ja rentoa. All right. Nyt kenellä on kamera päällä, näyttäkää peukkua, jos tuntuu napakasti, tuntuu hyvä. Ja tosissaan, jos siinäkin avataan kädet niin kuin tosi leveälle, niin silloin se tuntuma menee eri kohtaan. Eli pitäkää ne kädet tässä näin. Hartian leveys ei ole kovin leveä. Moni ajattelee, että hartian leveys on tämä. Ei se ole. Me katsotaan tätä nivelestä, niin se on tämä hartian leveys. Toinen kierros sama homma. Eli kävelet ne kädet sinne selkeästi eteenpäin. Kenties nostat sormen päälle. Sitten käännät sen hännän alle. Pidät vatsalihasien tuen ja nyt rupeat pumppaa sieltä ylempään. Hetken aikaa, napakoita pumppauksia. 3, 2, 1 ja rentouta sinne. All right. Eikä siinä vielä kaikki. Harvoin näissä treeneissä vielä kaikki. Yleensä aina löytyy aina joku taso, millä mä vähän lisää kiusaan teitä. No ei kun kehittää sitä liikkuvuutta. Eli, nythän mä sanoin, että kävelette pidemmälle, sille kun mä en ohjastanut miten pitkälle, niin seuraavalla tasolla se idea tulee olemaan, että
Mä valmistelen sen asennon, mä otan sen asennon. Sen jälkeen mä koitan vieläkin mennä pidemmälle. Ja sit mä vaan painan alas. Pidän siellä 10 sekuntia tosi vahvasti. Ja sit mä voin vapauttaa. Ja rentouttaa se. Ja sit mä toistan tämän 3 kertaa. Eli mä menen pitkälle. Vahvistan asennon vieläkin pidemmälle. Sit mä menen puskemaan häntä alla. Selkä pysyy suorana. Ja nyt mun kädet rupeaa täriseen ja rupeaa menee vähän liian voimakkaasti. Ja sitten mä rentoan sen. Okei. Lähdetään kokeilemaan mukaan. Muistakaa tärinä. Mullakin meni jo niin nopeasti se tärinä, että rupesi tulemaan, että mun oli pakko keventää. Ja jos keho rupeaa nykimään täriseen, silloin se on mennyt vähän liian nopeasti, liian kovasti. Niin ottakaa pikkasen easy, niin vapautetaan painetta ja sitten lisätään, kun keho on siihen valmis. Alright. Eli nelikontti. Kädet eteen. Kenties sormen päälle. Häntä alle, ja sen jälkeen marssit käsillä vielä pidemmälle 5-10 senttiä, jos pystyt. Sitten lähdet painamaan rintakehää alemmas. Pidät siellä 10 sekkaa. 3, 2, 1, ja rentaa sen. Ajatteko mukavaa? Se on todella mukavaa. Liikkuvuusharjoittelu on kivaa. Toinen kerta. Nelinkontti. Kädet pitkälle. Ja nyt, jos sä haluat haastaa itseäsi omaa kehoa lisää, niin marssit ne kädet vieläkin pidemmälle. Häntä alle, jännite, ja sit lähdet painamaan rintakehää alemmas. 10, 9, 8, 3, 2, 1, ja rentoutu. Hyvä. Kyllä meillä vielä yksi on. Rupeako tuntumaan vähän? Seuraavalla kerralla 10 sekuntia, jos tuntuu hyvältä, pidät sen. Jos se on liian haastava, 5 sekkaa riittää. Jos haluat, mä lasken sinne aina 1,5 minuuttia asti, joten choose wisely, my friend. Älä tee liian kovasti. Mutta 10 sekunnista 1,5 minuuttiin nyt se tavoiteaika. Hyvä. Sitten lähdet sinne valmistella asentoa. Kädet marssii, kenties vähän pidemmälle, häntä alle, vatsalihaksien jännitys. Ja sitten lähdet painaa rintakehää sinne alas. 10, 9. Aina 10 sekunnin välein mä lasken sen alas. 3, 2, 1. Siinä oli eka 10. Viisi, 4, 3, 2, 1. Toka 10. Vielä voit jatkaa halutessasi tai sit vapautat. Se on raskas, niin kuin osan ilme kertoo. 4, 3, 2, 1. Ja sit viimeistään rentoutat. Okei. Niin kuin huomaatte, se on kova venytys ja näin, mutta silleen, että me valmisteltiin sitä ennen. Mutta nyt me saatiin hyvin sinne painetta. Ja nyt vähän kokeilkaa sitä, että hei, mitä nyt tuntuu? Tuntuuko sitten, kun sitä jännitteestä ja sitä ehkä tuskan tunteesta pääsee eroon, niin se fiilis pitäisi tällä hetkellä olla, että hei, että kenties henki kulkee jo vähän paremmin ja ryhtikin on vähän suoristunut, hartian jumit siellä vähän paranee ja näin, niin ottakaa sellaista niin kuin sitä ajatusta aina, että tätä seutua on hyvä avata, koska rintalihaksen puoli on kireitä ja taipuvainen, niin se vetää meitä sitten lysyyn ja hartiatkin kääntyy sinne alas. Se, että me saataisiin sitä auki, niin sitten me on paljon helpompi hengittääkin. Karille terkkuja siellä taustalla. Miksi ei ole reenaamassa mukana? Sillä on muuta tekemistä siellä Maijan taustalla. Se on lukemassa jotain kirjaa. Onko hyvä kirja? Onko kehonpainoharjoittelukirja? Ei kun sanomalehti. Hyvä. Sitten hei, annetaan se ylävartalo vähän olla ja jatketaan matkaa sinne. Lantion seutuun, niin kuin lupasinkin, että katsotaan vähän sitä sieltä erinäköisiä juttuja, millä lähdetään liikenteeseen. Ja tämä on tosi tärkeä seutu kaiken kaikkiaan, ja sieltä paljon niitä jumeja tulee, mitä ennen me istutaan. Ja sieltähän helposti myöskin nämä kuuluisat lonkan koukistajat, on ne, mitkä menee tosi herkästi jumiin. Niitä moni myöskin aika väärinkin venyttelee tai on annettu ohjeistuksia. Ja sitten siellä, kun ne on jumissa, niin se taas vaikuttaa kaikkea. On se juoksuaskeleesta lähtien tai selkäkipuihin, koska se kireä lonkan koukistaja kääntää vähän sitä lokkamaajan asentoa.
sitä kautta selkä voi kuormittua paljon. Jos on alaselkävainoja, niin lonkankoukista on supertärkeä pitää huolta. Laitan tämmöisiä mini-luentoja tässä välillä. Mä tykkään niitä pitää. Mutta lähdetään tekemään tuulilasipyykkiä, eli nojaat kevyesti taaksepäin, mutta vältät hartioita näille, että on hyvä lepposa asentaminen siellä hartioilla. Jalat voi olla pikkasen lantioita leveämmällä. Ja nyt lähdet tuomaan polvia puolelta toiselle. Ja ehkä huomaatkin tai ehkä oot törmännyt siihen, että näitä on monta tapaa tehdä. Ja riippuen tavoitteesta. Nythän mä, jos katsotte miten mä teen, niin mulla on lantio lukittu tällä hetkellä ja polvet vaan seilaa puolelta toiselle. Me voidaan hetkeksi aikaa vapauttaa se lantio, antaa sen toisen takapuolen nousta. Niin huomaatte, että nythän liikerata laajeni. Mutta tuntuma katosi ainakin sieltä lokakoukistoista aika paljon ja tästä tuli ehkä tämmöinen lempeä pakarahieronta tuohon lattiaan. Eli nyt mä haluan taas, että me lukitaan se lantio ja me päästään paremmin sinne niin kuin työstettäviin kohtiin. Eli pakarat pysyy siellä lattiassa ja polvet lähtee puolelta toiselle. Ja nyt se vahvasti se idea koko ajan, että tuntuma, niin se joko tuntuu täällä, tai sitten se voi tuntua siellä pakaran ulkosyrjässä, tai kenties molemmissa. Mutta nyt me lähdetään hiljalleen lisäämään painetta. Eli ala-asennossa vähän hidastat, koetatti painaa polvia alemmas. Hidastat, painat polvia. Täältä rauhallisesti muutama kerta. Eli vaan alkuun se keho taas sanoo, että hei, en halua päästää sua sinne, voi nyt rentouttaa. Ja se vähän taistelee vastaan. Mutta nämä kiertoliikkeet, me saadaan tehdä vähän sitä sisärotaatiota, vähän kohta vahvemmin myös sitä aukirotaatiota, niin ne höljyä hyvin sitä lonkankoukista ja seutua. Eli nyt meillä on lantio lukittu, niin seuraavaksi me lukitaan myös toinen jalka paikalla. Eli vaan yksi jalka nyt lähtee tekemään, se on pikkasen vielä leveämmällä olla ne jalat. Ja sitten lähdet sieltä kääntämään sisäkiertoa. Ja nyt se ei välttämättä se liikerata ole kovin laaja. Älä mieti, että pitäisi saada polvilattia. Tosi harva sitä saa tai tarvitseekaan niin paljon sitä liikkuvuutta. Mutta se idea nyt, että lempeästi ja määrätietoinen voisi olla hyvin sana, päättäväisesti. Sä nyt aste asteelta, jokaisella toistolla ajattelet, että menisikö sentin pidemmälle. Ja sä voit aina käyttää ulos hengitystä siinä, että sä rentoutat kehoa. Ja saat huomata, että hei, että nythän se jalka, kun me ollaan vähän aikaa sitä käännelty, ja me lisätään painetta, niin sieltä rupeekin löytyy tilaa, ja sä rupeat pääsee syvemmälle sieltä. Ei välttämättä mikään miellyttävin tunne taaskaan, mutta jos siellä on paljon jumea sillä alueella, niin ei niitä auki saa ihan vaan höpsöttelemällä, vaikka sekin on tärkeää. Mutta sinne tietyn verran pitää luoda painetta. Hyvä, ravistele. Jalat ihan rennoksi ja sitten lähdetään työstä toinen puoli. Eli aloita pienellä liikeradalla. Nyt se idea on, että nyt minä kerron minun keholleni yhteistyössä, että minä haluan liikkuvuutta tähän suuntaan. Se moni lähtee ekoilla toistolla yrittää pakottaa, että nyt pirulainen mahdollisimman syvälle, niin silloin se keho taistelee automaattisesti sua vastaan, menee sinne survival mode puolelle ja koettaakin rajoittaa sun liikerata. Ja nyt rupeat huomaamaan, että hei, ehkä on vähän aukeinen liikerata, rupeat lisäämään painetta sieltä, painamaan vähän lisää alas. Ja nyt sä haluat varovasti lisätä sitä painetta siellä kierrossa ja kerro nyt keholle vaan, että vähän sinne syvemmälle. Ja nyt varmasti on jo vapautunut jonkun verran. Ja vielä kaksi kertaa. Ja sitten voit rentouttaa. Okei, otan sitten yksi semmoinen, missä saadaan kenties tuntumaan se vielä vahvemmin pakaraan. Tai sitten vaan saadaan niin kuin syvempi kierto vielä sieltä. Eli me lisätään siihen painoa vähän sen. Nyt mä teen sen aluksi sen sisäkierron. Mä nostan toisen jalan tähän päälle ja painan sillä hetken aikaa syvemmälle. Ja koitan samalla hengityksellä vapauttaa. Tehdään vuorotellen. Eli ensin sisäkierto, nostat jalan tähän ja lantio pysyy nyt linjassa. Nyt sä rupeat painamaan tällä jalalla, saat huomata, että täällä pakaraan tulee semmoinen todella
mukava tai ei niin mukava tunne, mutta saat sen venytyksen vähän tunteen muuttumaan. Vapautat, ensin kierrät, sieltä paine ja sitten vaan alaspäin. Ja se idea, että nythän me ollaan jo pikkasen pidempään täällä, mutta aina aloitan niin kuin se harjoittelu sillä dynaamisella liikkeellä, sillä öljyävällä liikkeellä, valmistelet sitä kehoa. Ja sen jälkeen me voidaan niin kuin syventää ja lisätä niitä paineita. Mutta se dynaaminen liike niin on avain onneen, muistakaa se. En rupea sitä fysiologisesti niin paljon selittämään, mutta se on tapa saada meidän kehoa auki ja liikkuvuutta, että me käytetään sitä kehoa. Mutta ei sen pidempään enempää tuossa noin. Nyt me ruvetaan jatkaa matkaa eteenpäin. Eli kun tuulilasin pyyhkiöstä me tipataan polven, nyt me ruvetaankin kääntymään. Ja sitten samalla vähän liuuta, toista alkaa eteenpäin, toista alkaa taaksepäin, niin päästään tällaisen niin sanottu 90-90-asento tai S-kirjaan. S-asennoksi myös kutsutaan. Ja se 90-90-nimihän tulee siitä, että meillä on 90 asteen kulma, nilkka, polvi, lantio, polvi, nilkka. Ja kädet voi kiertyä tässä nojan. Nyt sä palaat keskelle, vähän lyhennät asentoa ja toiselle puolelle. Etumanarka vähän eteenpäin, takimanarka taaksepäin ja kierrot vartalaan. Mitä enempi nojaa taakse, sitä iisimpi se vaihtovaihe on. Eli aluksi vaan nojat reilusti taakse. Ei välttämättä pääse kaikki tänne asti, eli voit jäädä nojaamaan vähän tänne takaviistoon. Mä näytän sen myös sivulta. Eli kun sä tiputat, niin sä voit jäädä myös vähän sen näin. Jos pystyt, niin jatka tänne. Nojaa vähän taakse, rullaa toiselle puolelle. Ja nyt ne, keillä tää tuntuu tosi iisiltä, sitten teet sen niin, että koetat pitää aluksi selkää hyvin suorana, kevyt tuki täältä käsiltä. Huomaatte helposti, että tässä rupeaa vähän niin kuin liikkumaan eteenpäin koko ajan, kun tätä tekee, niin voi pakittaa, ettei nenä osu sinne kameraan. Sitten jos tuntuu okolta, sit vaan poistat kädet ystävöstä ja rupeat aktivoimaan vähän sitä pakaraa, keskivartalaa. Sieltä muutamat kerrat rullaillaan täältä puolelta toiselle. Tämä voi olla monelle liian raskas, niin älkää tärkeys, että sitä saa, miten tahansa saa vähän vahvempaa tukea tuntumaan kehosta. Puristatte käsiä vähän nyrkkiin tänne etuviistoon. Sieltä saatte vähän sellaista jännitettä tuntumaan hyvin. Ja sit palaat kesällä keskelle ja rentoutut. Meidän sanoo, että palaat kesälle. Vielä tuolla kesään aurinko paistaa ulkona. Sitten lisätään sinne pikkasen sellaisia niin kuin kiertoelementtejä niille jaloille. Puhuin äsken sitä sisäkierrosta, niin tehdään myös vähän ulkokierrosta. Eli 90-90. Ja nyt nojaat vähän taaksepäin ja lähdet aktiivisesti avaamaan tätä jalkaa, kolme pumppausta. Ja nojaan tuonne vähän takaviistoon ja nyt mä koitan nostaa täältä kolme kertaa, kiertää sen jalan. Sitten me vaihdetaan toinen puoli. Vapaa valinta, millä tavalla vaihdet puolta. Nojaan vähän takaviistoon, kolme. Entä voit avata lantiota, koitat puskea sitä lisää auki ja kerran vielä. Sitten vaihdetaan puoli, mutta homma vähän vaihtuu. Nyt koetatkin pysyä suorana ja nyt avaat. Ja huomaa, että hei, liikerata puolittu, liikerankkeni jonkun verran. Sieltä koetat nostaa sitä. Kierto toinen puoli. Selkä suorana. Kolme. Kaksi. Yksi. Ja sitten vaihdet toiselle puolelle. Ja nyt tehdään taas sen nojauksella. Eli vähän iisimpi lantio. Kolme. Kaksi. Yksi. Ja vaihdet toiselle puolelle. Tällaiset niin sanotut aktiiviset liikkuvuusharjoitteet nojata. Nämähän on semmoinen älyttömän tärkeä työkalu, mitä ennen ei ole niinkään käytetty, vaan passiivisesti venytelty, mutta se aika on jo ohi. Aktiivisuus on se päivän sana, se hallinta, kontrolli, kehon tuki, turva, voima siellä ääripäissä liikkuu myöskin, koordinaatio, sellaiset jutut. Ja tämmöiselläkin harjoitteella me niitä sitten työstetään. Eli selkä suorassa vielä kolme kertaa täältä, kolme, kaksi,
yksi. Ja sitten rentoudatte. Eli monesti niissä liikkuvuusharjoitteissa tuleekin vähän niin sanotusti kuuma. Ja se on hyvä, hyväksi vaan meille. Onko teillä kaikki hyvin siellä? Kukaan ei ole ainakaan vielä kirjoittanut sinne chattiin, että nyt ei toimi. Ja porukka on pysynyt vielä linjallakin. No sepä kiva. Eiköhän me jatketa matkaa sitten. Onko Terhillä kaikki hyvin? Tuuleeko siellä? Kaikki hyvin. Loistavaa. Sitten jatketaan sitä aktiivista hommeria. Eli pelataan tuolla 90-90 asennolla. Ja nyt me lähdetään liikkumaan ja liuuttamaan täältä itseämme siihen asentoon. Eli helpoin versio, nojaat vähän, nostat polvia ylös ja käännät itse sinne asentoon. Jälkeen suoristat jalat, nostat niitä vähän ja käännät. Jos pystyt, niin sitten rankin versio, kädet pysyy ilmassa, polvet mahdollisimman lähellä lattia, imet itsesi sinne asentoon, josta sä pusket polvet mahdollisimman lähellä lattia suoraksi. Sieltä toiselle puolelle pusket. Ja tästä monesti on tosi vaikea lähteä puskemaan sitä auki. Me ollaan siellä sisäkierrosta sinne aukikiertoon. Eli imu, täältä pusku. Ja kaikki ei varmastikaan pysty tekemään niin, että ne jalat pysyy siellä noin lähellä lattia, joten nostat itselle sopivasti. Mutta eikä lähdetä hei kaikki porukalla nyt testailemaan. Eli kädet voi tukea siellä apuilla, vähän puristat nyrkkiin, vatsa aktiivinen, pakarat aktiiviseksi, liuutus, 90. Pusket sieltä suoraksi, liuutat toiselle puolelle. Sieltä taas alat puskemaan, suoristat. Älä kiirehdi liikaa, vaan niin, että sä hallitset sen liikkeen jokaisen kohdan sieltä napakasti. Ja koetut haastaa omaa kehoa liikkumaan siellä. Puolen minuutin ajan vielä rullaile tätä näin. Eli pysyt hyvin siellä lattiatasossa. Nautit siitä liikkeestä. Montakaan kertaa mä sanon nautit. Kaikki ei välttämättä aina nauti. Mutta sekin idea, että se on sellaisella tasolla, että se on niinku hyvän tuntosta tehdä. Ei saa silleen liian pahalta tuntua. 10 sekkaa. Kerran vielä itku molemmat puolet. 3, 2, 1. Ja rentoutu. Okei, hyvä, hyvä, hyvä. Jatketaan vähän siellä aktiivisella harjoitteluajatuksella. Eli toisen jalan suoraksi, toinen jalka voi olla niin kuin koukussa ja me vähän niin kuin laitetaan se suora jalka tähän päälle. Tehdään siis niin sanottuja matador-liikkeitä, kurkaa taas ensiksi. Se idea tulee olemaan se, että mä kannattelen jalkaa koko meidän setin ajan ilmassa, jos mä pystyn. Eli mä nostan sen jalan ilmaan ja mä sivukautta koetan liuuttaa tuon taakse, pitää sitä ilmassa ja palaan taas eteen. Mä voin ottaa käsillä tukea edestä, mutta mä pitäisin tätä ilmassa. Jos tuntuu hyvältä, niin koetan nostaa korkeammalle enemmän sivukautta, suoristaa enempi taakse, sivukautta nostaa tänne ylös. Ei ehkä ihan niin helppoa kuin mitä näyttää, varsinkin kun tehdään 10 setti. Hyvä, lähdetään liikkumaan siellä. Eli ylös, alut pidät täällä aika matala, sivukautta, nojaat eteen, sivukautta tänne. Saattaa tuntua täällä pakaran sivussa sitten pistävää tunnetta vähän ajan päästä. Silloin se keskimmäinen pakaralihas ollaan saatu hyvin sieltä herätellä. Jos haluat, niin koetat nostaa ylemmäs, enemmän sivukautta, pidemmäs taakse, sivukautta, ylemmäs. Tai sitten jätät myös tuen täältä lattiasta pois ja koetat nojata. Montakaan me ollaan vielä tekemättä. Härkönen elasta. No 3 vielä pidät ilmassa. 3. Taakse. Eteen. 2 vielä. Taakse. Eteen. Ja viimeinen kerta. Taakse. Eteen. Ja sitten lasketut taas. Sitten vähän rentoutat. Vähän puret hammasta.
vähän tunnet sen tuskan. Mut hei, muistakaa, jokainen omalla tasolla, se on se tärkein hommeli. Elikkä älkää hätääntykö, jos ei hirveän isosti sitä saanut. Ja tuntuu tosi tuskaiselta. Työstetään vaan varovasti omalla tasolla. Ei sitä pakko kymppiä tehdä, voi tehdä vitosenkin. Mutta tavoite voi olla se kympin sarjassa. Hyvä, toinen puoli. Eli jalka ilmaan, sivu kautta, nojaat eteen. Ja sieltä. Tällainen hyvä haaste, että tavoite voi olla takana. Saatte polve ihan suoraksi, jalan suoraksi. Yleensä mä oon luvannut kakkukahvit tarjota, jos joku sen saa. Siinä pitää olla aika liikkuva. Ei ole ihan pakko. Ihan suoraksi ei sitä saa. Sitten jos tuntuu hyvältä, niin sitten tosissaan jalkaa suoremmin tai korkeammalle sivukautta takana, kun aiot saada pidemmälle. Sieltä nojaat. Ja jatka tätä liikettä nyt siellä. Kamala liike, kirjoitti Terri. Ei kun ihana. Ai ai. Sitä sitä saa, kun tulee treeneen mukaan. Kamalia liike. Kolme kertaa vielä, jos haluat. Mutta ei ole pakko. Jos on liian kamala, niin ei ole pakko tehdä. Se on aina hyvät säännöt. Voit nostaa ne kädet ilmaan, haastaa sitä tasapainoa. Ja viimeinen sieltä vielä. Ja sitten rentouttakaa. Saitteko jotkut tuntumaan sillä pakaran sivussa? Nostakaa kättä ylös, jos tuntuu. Se on niin kuin hyvä vahvistava liike sinne keskimmäisen pakaralihas tosissaan. Sillä on merkittävä rooli niin kuin tuen luomisessa alaraajoihin. Ja kun monella se ja sitten iso pakaralihaksen syvin osa vähän anatomisesti, niin ne luo sitä niin kuin tukea. Jos se vähän niin kuin uinuu, ehkä vähän väärä termi monista, nykypäivänä, mutta ei olta silleen vahvasti sitä omaa roolia tai sitä harjoiteltu hyvin, niin se vaikuttaa tasapainoon aina sinne nilkkaan asti. Eli se on tärkeää, että kun me sitäkin saadaan treenattua vaikka tämänkin tyyppisellä liikkeellä, niin se tukee taas meitä, oli se mikä tahansa kyykkyliike tai ponnistusliike ja näin, niin toimii hommat sitten paremmin. Mutta sitten jatketaan matkaa kamaluuteen. Kamaluutta kohde. No ei. Tai joo. Katsotaan nyt miltäskään. Mutta halaat pikkasen sieltä toista jalkaa tänne syliin. Ja ne tarvitsee olla kovin napakasti se veto, mutta sen, että saat sen jalan kevyesti ilmaan ja voit ihan vähän vaikka nojata taaksepäin. Ja nyt se tavoite olisi, että sä lähtisit puskemaan tästä jalkaa kantapääjohtoisesti. Eli mä koukistan vahvasti nilkkaa, jotta mä saisin kantapäästä puskua ja mä pyrin saamaan jalan suoraksi. Jos ei se mene suoraksi, niin hei. Teet sitä alempana, jos se niin helposti suoraksi, niin sitten vähän ylemmäs. Muutama pumppaava liike täältä. Ja nyt keskityt siihen seuraavat 4 kertaa, että sä pusket sen suoraksi. Koetat ihan lukoksi saada ja jännitteen vahvasti koko jalkaa. Käsillä vähän vedät täältä vasten ja vapautat. Pusket ja vapautat. Pusku ja vapautat. Ja kerran vielä se pusket ja sen jälkeen vapautat. Ja sitten laitetaan toinen puoli. Meillä on tosi aktiivinen pumppaus nyt sinne. Joudutaan taas tekemään sitä aktiivista työskentelyä sieltä hyvin herättämään lihaksia. Mutta haet sen pienen jännitteen tunteen. Aluksi pumppaat vähän iisimmin. Ja sitten me tehdään 4 niitä vähän fokusoituneempaa. Näytään seuraavaksi. Eli pusket, lukitset, hyvä jännite ja rentoutus. Pusku, rentoutus. 2 kertaa vielä näin. Pusket, rentoutus. Sieltä, rentoutus. Okei. Jatketaan siitä meidän S-stä. Tai sitä 90-50. Ja nyt vähän lisätään sinne pari semmoista elementtiä. Eli me tehdään tämmöinen pieni kombinaatio. Nyt rullaa taas sieltä jalat mahdollisimman lähelle lattia tänne. Selkä suorana, nojat eteen, käyt siellä taivuttamassa. Pusket auki. Nyt koetat vetää täältä sen saman jalan ja puolen nojat mahdollisimman lähelle. Ja sieltä suorista. Ja sitten toiselle puolelle.
90 ekaksi. Käsillä kevyt tuki suoralla selällä. Pumppaa tänne. Suorista. Ja sieltä koetat imeä tämän jalan mahdollisimman lähellä. Ja nyt me pikkasen lisätään tähän tempoa. Eli tänne. Nyt voit ottaa kädet pois yhtälöstä. Nojaus. Suoristus. Imu. Suoristus. Toinen puoli. Nojaa. Alas. Suorista. Vedä jalka. Paina tänne. Käännä. Tarpeen mukaan totta kai jokaisessa liikkeessä. Vähän kädet apuna, se jalka ei tule hirveästi. Voit vähän vetää sitä. Vähän nojata taakse. Tässä. Pumppaa. Suorista. Vedä. Ja rentaata. Okei. Okay. Nyt tehdään siihen muutama pumppaus lisää. Eli kääntö sivulle. Kolme eri suuntaa. Nilkan päälle yksi pumppaus. Yksi. Säären päälle toinen pumppaus. Kaksi. Selän taakse kolmas pumppaus. Kierrä. Kolme. Avaa. Ime jalka tänne. Solmi toinen jalka sen ympärille. Pumppaat eteen. Kolme. Kaksi. Yksi. Avaa se solmi. Toinen puoli. Tänne. Nilkan suuntaan. Yksi. Säären päälle. Kaksi. Kierrä. Kolme. Avaa. Koukista jalka. Polvi taito. Yrität saada tuonne. Se jalka pysyy flättinä maassa. Polvi vähän sivulle. Pumppaa. Kolme. Kaksi. Yksi. Jatka sama hommeli. Tänne. Voit ottaa kädet pois näissä. Nilkan päälle. Säären päälle. Mutta sit sä tarvitset kädet. Kierrät vartalo ympäri. Voit katsoa kameraan tai omaan kantapäähän sieltä takaa. Suorista. Koukista. Solmi. Kolme. Kaksi. Yksi. Avaa. Toinen puoli. 90. Nilkan päälle. Säären päälle. Kierrän vartalon taakse. Kurkka. Avaa. Koukista jalka. Solmilukko. Kumppa. Kolme. Kaksi. Yksi. Ja vapaata. Okei. Okay. Kaikenlaista. Eikä siinä vielä kaikki. Eli tänään ei tehdä tässä näin treenissä, niin me ruvetaan aika loppupuolella alemmin niin mitään sellaisia voimavenytyksiä. Ei enemmän tämmöistä vähän kumppaavia sarjoja, vähän tämmöistä aktiivista liikkuvuutta, mutta vahvaa liikkuvuusharjoittelu totta kai kuuluu, vaikka painolla tehtävät venytykset, jännitys, rentoutus, venytykset, erityyppiset sellaiset tehokeinot, millä pakotetaan se kehoa. Tänään vähän pakotan teitä leikkimään tällaisilla eri tavoilla, jotain kohta vielä siihen yksi sarja. Mutta sitä ennen tehdään vielä toinen aktiivinen suoristusharjoite. Eli me tehtiin tätä harjoitetta, niin nyt se idea, että sä koetatkin saada mahdollisimman lähelle sitä jalkaa, suoristaa selkää. Ja nyt me lähdetään tekemään tosi super vahvasti. Eli koetat lähteä suoristaa jalkaa, puskee sitä kantapäätä ja pitämään siellä hetken aikaa ja sitten rentoutua. Eli mä vedän käsillä vasten. Että mä ikään kuin reidellä työnnän niitä käsiä vasten ja koetan saada sen kantapään kohden kattoa. Eli täältä vahvasti selkää suoraksi. Nyt lähdet puskemaan. Vedät. Koetat antaa pusun omalle säärelle. Ja sitten lasketat sieltä alas. Ja nyt me vähäsen pidennetään sitä. Eli suoristus. Sitten sä voit koettaa vetää sitä jalkaa lähemmäs, ja sitten vapaata. Kaksi kertaa vielä, hei. Halaat vahvasti. Kantapää lähtee puskemaan. Totta kai jätät sitä vähän alemmas sitä jalkaa. Koetat saada sen suoraksi asti, ja sitten siinä 10 sekunnin jännitys. Nyt painat kantapäästä vahvasti. 4, 3, 2, 1, rentouta. Yksi vielä tältä puolelta. Vahva alas ja lähdet puskemaan.
suoraksi jalkaan ja sen jälkeen halauksella vedät sitä lähemmäs itseäsi napakasti. Vielä 3, 2, 1 ja rentoutua. Hyvä. Aika ihan. Hyviä fiiliksiä tulee. Toinen puoli. Eli ne ekat kaksi ei ihan noin kovaa, mutta sen jälkeen me tehdään ne vahvat. Nyt halaat vahvasti sen jalan sinne. Ja sit lähdet suoristamaan. Kantapäätä puske. Koetat saada ihan suoraksi jalan. Hetken siellä. 2, 1 ja vapaata. Sieltä. Toinen kerta. Pusku. Lukkoon. Vähän korkeammalle. 2, 1 ja vapaata. Ja sit mennään he kovaa. Hymyilen tai vähän irvistään, eikö niin, miltä se tuntuu. Sit sinne ylös. Ja nyt pidät. Lukitset sitä jalkaa, pusket kantapäätä vahvemmin. Ja pidä siellä. Vahva paine sieltä. Vielä vedät käsillä vähän lähemmäs. 3, 2, 1 ja rentoutu. Ylös. Lukko, jännite. Tämä on toka vika, paina, koetat vetää, vahvistaa, 5, 4, 3, 2, 1 ja rentoutua. One more. Sitten, valmistele. Ja nyt otat kunnon asenne ja nyt irvistät, ja nyt saa jo irvistää. Kantapää ilmaa. Puske sinne suoraksi ylös ja sit vaan pidetään sitä. 10, 9, vahvista sitä, vedä käsillä lisää, 4, 3, 2, anna pusu säärelle, 1 ja rentouta. No se oli vaan optio se pusu, ei ole ihan pakko tehdä sitä. Hyvä, rentoutta karavista. Päivän viimeinen hommeli. Mä näytän sen, sit saatte kokeilla sen muutaman kerran. Saatte sitten treenin jälkeen kenties lähteä vähän leikkimään sillä, jos se tuntuu hauskalta. Eli pieni semmoinen kombinaatio siitä taas, että mihin me voidaan sitä liikkuvuutta niin kuin käyttää hyödyksi, kun me sitä hankitaan. Niin katot kerran pari se ajatus, mitä mä teen. 90 nojaus eteen ilmaan sieltä. Laskeudut alas. Eli mitä mä teen? Mä käännän nilkan täällä, jalan tuon vähän lähemmäs, aktivoin pakarat, niin pääsin puskemaan. Ja siitä mä hallitusti laskeutuisin alas. Sitten mä teen sen solmu. Jalka lähelle, solmu, mä nojaan eteenpäin, kenties otan vähän käsillä tukea, jotta mä pääsisin spiraalikyykyllä ylös, josta mä pääsen laskeutumaan samalla tavalla alas. Kato vielä toinen puoli idea. Tänne. Nojaa alas. Sääri lähelle. Ylös. Ojenna lantiot. Hallitusti laskeudu takaisin alas. Suorista jalat. Jalka tänne. Lähelle. Nojaa eteen painoa. Spiraali. Hallitusti alas. Samaa reittiä. Tadaa. Nyt joku kysyy, onko pakko? Ei todellakaan ole pakko. Ei ole pakko tehdä mitään, jos haluat. Mutta jos haluat kokeilla, lähdetään tekemään muutama kierros. Tänne. Nojaa. Sääri alle. Voit ottaa vähän käsiä tukea. Koetat nostaa eteen. Täältä. Alas. Nyt kun sä koukistat jalan, pidät sen jalkapohjan maassa. Nojaat eteen, kenties otat vähän ilmaa, jatkat siellä, lasket alas ja suoristat. Ja sit voit kokeilla toisen puolen, mä katson. Kiitoksia, lopetettava Jussi ja Elis. Kiva, kun olitte mukana. Eli viimeinen kerta alas, siellä kenties ylös, täältä. Rullaa.
spiraali ylös sieltä alas. Hyvä, hei, siinä oli päivän treeni. Mä pidin tän nyt niin sanotusti 5 minuuttia yli, ja mä aloittin 5 minuuttia myöhässä. Toivottavasti se ei häirinyt ketään. Kiitokset, oli hyvä setti, Marit kirjasti kanssa. Kiitos, oli hyvä, Kati kirjoitteli. Nyt hei, kysymyksiä, kommentteja. Toimiko sinne lantioalueelle? Voi laskeutua syväkyykkyyn, hyvä. Nyt on hyvä kevy tuolla lantiossa, Jaakko kirjoitti tuonne. Yes, eli paljon sellaista aktiivista liikettä, semmoista, että työstetään sillä liikkeen kautta sitä liikkuvuutta. Kivoja uusia liikkeitä tietenkin tunnin loppuessa. Tiina kirjoitti, hyvä, että oli hyviä käyttöä. Niin se on tärkeää, että me niinku ymmärretään semmoinen filosofia, että parempi kuin se pelkkää semmoinen venyttely on se, että me liikuttaa sitä kehoa eri suuntiin. Me öljyllään, sen jälkeen me lisätään sinne aina painetta tietyllä sopivilla frekvensseillä, ja me saadaan sitä kautta se keho tottumaan niihin uusiin liikkeisiin, uusille liikiradoille. Eleanora, hei, kiva kun olit kanssa mukana. Just sopiva, tälle päivälle tuli jotain uuttakin. Ja Jaakkokin on ehdottomasti elokuun treeneissä mukana. Hyvä, kiitoksia kaikille. Mä laitan tämän linkin, mä laitan YouTubeen ja laitan tonne mun Facebook-sivuillekin sitten jakoon. Ja siellä on se linkki, tai vielä tuossa uudestaan linkki. Niin meinaakin mennä vähän väärään kohtaan. Niin menkää katsomaan, jos tuutte mukaan. Me tähän treenataan siis joogaa ja voimaa kehon painolla sekä liikkuvuutta sitten elokuussa samoissa merkeissä. Liisakin tykkäsi, Elli myös, Eeva, hyvä. Sairaan kiva treeni, sano paria. Hyvä, että nautitte. Hei, näitähän treeneissä, se ei pelkästään netissä, mutta menkää kotivalmis.fi tai tuonne kurssille, joko kurssimuotoisesti, livenä, netin kautta, tai tuutte Tapiolaa meikäläisen kanssa tai meidän muiden huippuvahkojen kanssa treenaamaan. Tämmöisiä kuvioita sille sitten treenataan. Kiitos kaikille, ketkä oli mukana. Elokuu toteutuu, Hanna. Tuossa on linkki siinä chattiboksissa. Ja jos meet kotivalmennus.fi, niin siinä etusivulla löytyy jo elokuun treenit. Eli 2-3 kertaa viikossa tunnin treenit, 10 treeniä yhteensä elokuussa on meillä. Alright. Hyvä, mut hei, onko jotain kysymyksiä? Nyt on aika kysyä vielä, jos haluaa nostaa käden ylös tai kirjoittaa chattiboksiin muita kysymyksiä, kun treeni jatkuu. Treenit jatkuu. Never stop moving. Ja voi laittaa tuonne Facebookiinkin sitten kysymyksiä jälkeen. Mut hei, huippua maanantai jatkoa kaikille. Kiva, kun olitte mukana. Nähdään ja palaillaan. Härkönen kiittää ja kuittaa. Ja muistakaa, liikkuvuus on äärettömän tärkeää. Niin tehkää joka päivä jotain, niin se keho kiittää. Moi moi!